Tässä videossa on tarkoitus näyttää tämän RD-Worksin toiminnot, mitä tuolla vasemmalla olevista sivupalkin painikkeista tapahtuu. Aloitan tuolta ylimmäisestä, josta tulee tämä nuoli, jolla voi valita asioita. Meillä on nuoli käytössä, me voidaan valita täältä joku kohde ja sitten tehdä sille erilaisia toimintoja. Sitten tässä seuraava ylhäältä päin on noiden pisteiden siirto. Eli kun meillä on tehty tänne jonkunnäköinen viiva, me voidaan tällä pisteiden siirtotyökalulla nyt sitten vaihtaa näiden pisteiden paikkaa täällä. Ja sinne tuplaklikkauksella voi lisätä pisteen, jota voi sitten siirtää. Sitten seuraava työkalu täällä on viivatyökalu. Klikataan ja klikataan uudelleen, niin niiden klikkaamiskohtien välille syntyy suora viiva. Sitten seuraavana meillä on täällä tämä polygon, eli tämmöinen pisteviiva, johon voi määritellä nyt sitten niin monta pistettä kuin vaan tarvii. Ja sen avulla pystyy piirtämään kuvion, jonka se sitten tuo laite leikkaa. Sitten meillä on suorakulmio. Klikkaamalla saadaan rauhattua tähän tämmöinen sen muotoinen suorakulmio, kun halutaan. Sitten meillä on ellipsi, jolla pystyy piirtämään ellipsejä tai sitten tämmöisiä säännöllisiä ympyröitä. Text työkalu toimii nimensä mukaisesti. Se valitsee. Sillä pystyy tänne kirjoitusta lisäämään. Näppäimistöllä tässä se aina näyttää samalta, mutta sitten täällä valikossa pystyy sitten valitsemaan, että minkä näköisellä fontilla sen tekstin sinne haluaa. Ja sitten se ilmestyy vasta tänne työalueelle. Sitten meillä on täällä peilaustyökalu. Eli kun meillä on täällä joku kohde valittuna tästä napista, sen pystyy peilaamaan pystysuunnassa. Eli tämä valitaan ja tuosta se peilautuu pystysuunnassa. Tästä se peilautuu vaakasuunnassa.